Leena Kesti-Valonen, miksi haluat toimia Muistiliiton vapaaehtoisena? No ehkä siitä syystä, että mä oon melkein 40 vuotta toiminut Punaisen Ristin ystävätoiminnassa ja kohdannut paljon muistisairaita ihmisiä. Ja siinä on tullut niin kuin kokemuksen kautta siitä kontaktia niihin muistisairaisiin ihmisiin ja rakkaudesta ihmisiä vastaan kohtaan minä haluan niin kuin tehdä tätä tehtävää. Ja sitä muistikummituokiohan on minulle uusi asia vapaaehtoistehtävissä ja hoidan omaa muistiani sillä, että olen opetellut uuden asian ja nyt muistikummituokioiden pitäminen on ollut minulle hyvin. Minä olen yli 100 ihmistä, 100 muistikummia tehnyt tänä vuonna ja tämä tuo minulle paljon iloa ja sitten yleensä ne jälkikeskustelut siitä, että mikä ihmisillä yleensä on se kontakti niihin muistisairaisiin. Ja tulee se tilanne, että halutaan vaihtaa myöskin kertoa tarinoita, että vaikka muistikummituokio saa kestää vain tunnin, niin minun sessiot kestää yleensä 2 tuntia. Ja niistä saa tosi paljon iloa ja sitä vuorovaikutusta ihmisten kanssa, että miten muistisairauden kanssa voi elää hyvää elämää. Se on se viesti, joka haluan antaa. Ja siitä vaihdetaan mielipiteitä ja kerrotaan kokemuksia siitä, että kuinka pärjätään ja kuinka haetaan, vaikka saadaan mies menemään hoitoon, hakemaan sitä apua siitä, että kuinka mies viedään lääkäriin. Minä olin viime viikolla yhdessä tilaisuudessa, jossa 3 naista alkoi keskustella aiheesta ja jäivät sinne edelleen keskustelemaankin. Mutta tästä saa tosi paljon iloa, että muistisairaus on niin yleinen ja se koskettaa lähes 1000 ihmistä, 1 000 000 ihmistä tällä hetkellä. Että kun ajatellaan, että muistisairaita, jotka on saanut diagnoosin, on yli 200 000. Kuinka paljon on niitä, joilla ei ole vielä sitä diagnoosia? Ja kuinka paljon perheenjäsenet ja suku ja lapset on mukana asiassa? Ja sehän koskettaa niin montaa ihmistä, että tämä on hyvin ajankohtainen asia. Kiitos.